Mulla ei oo ikinä tullut näin hikimaalissa. Nimittäin tässä videossa näette mun toisen pelin kolmosdivaria Kirkkonummen Salamoiden riveissä. Meillä oli vaan 12 pelaajaa ja mua kohti tuli yli 70 laukausta. Mutta miten kävi? Toinen peli kolmosdivari. Mä oon mun mielestä kerran pelannut täällä Jaahlessa aiemmin. Se oli mun elämäni paras peli silloin. Oliks mä B2 juniori 15-16, 56 vetoa ja 55 riita. Mulla on hyvä historia täältä hallista, mitä mä muistan. No niin, hyvä motivaatio tähän ennen matsia. Samanlaisen pelin kun pelaa tänään, niin varmaan voitatte. Käydään hoitaa pisteet, Sima! Kolmannen hei! 1, 2, 3! Hei! Oulun kylässä pelataan ja vastassa on KHK, joka oli viime kauden kolmosdivari 2 ja tiputti itse asiassa just Salamat puoliväli erissä. Tällä hetkellä kolmosdivarin ykköslohkon 16 joukkueen alkusarjassa me ollaan molemmat top 4, eli kärkikamppailu kyseessä. Meni Joo, meni se Plex. Pelin toisella vedolla meni toi kaulaplexi säpäleiksi, mut ei anneta se häiritä, noi hajoaa suht usein. Sit ollaankin käsittämättömässä mankelissa heti. Jännä, et Vihu ei lähtenyt vetää tosta ekasta, mutta tän takia pitää aina yrittää maalis loppuun asti, että saadaan jotain osaa itsestään eteen. Toi voi hämää vähän pelaajikin. Tilanteet jatkuu. Paila nova! Sellaiset ekat 2 minuuttia. Jotenkin selvittiin ilman KHK-maalia. Tuntui, että vähän ylipelasin noita tilanteita, mutta tietenkin poikkareita ja jatkotilanteita niin helposti käy noin, mutta ei kuitenkaan kestetty kauaa. Viivavedon ripari kimpoo tohon, ja eiks tää maalivahin estäminen? Toi kontakti estää mun liikkeen riparille täysin, mut nyt joku ekspertti voi sanoa, että miten tää menee Jääkiekkoliiton sääntöjen mukaan. Kontakti tulee veska-alueen ulkopuolella, mut mulla on toinen luisti vielä veskarin alueella. Just, mut on kuitenkin... Joo, jännä tilanne, mut perässä ollaan. Täällä Ogelista tuli myös kovaa painetta vieraspaneelta. Vasta 5 minaa pelattu ja vetoja tulee. Mä mietin tässä jälkikäteen katsottuna, että pelasiks mä varsinkin tätä ekaa erää liian aggressiivisesti. Tää oli hyvä torjunta joo, mutta tässäkin olisi ollut tyhjä maali takiksella. Totta kai mun pitää haastaa, kun kaveri pääsee noin lähelle tosta keskeltäkin. Mutta väitän, että moni pelaaja olisi kyllä ton syötön löytänytkin. Seuraava tilanne. Ei oo! Ei oo! Ei oo! Ei oo! En nähnyt, jos se tuli taakse, mutta ei mennyt teidän! Mä itse asiassa itekään tossa tilanteessa tiennyt menikö tää maaliin, mut ei se mennyt. Peli on pelattu 7 minuuttia ja mä oon varmaan 5 kertaa ollut jo perseellään tuolla. Mä palaan tähän erän jälkeen, mut haluaisin, että nämä tilanteet olis kyllä paremmin kontrollissa. Tässä olis voinut jo pari maalia tulla enemmänkin. KHK pääsee pelin ensimmäiselle ylivoimalle, jossa pääsen kuitenkin suht helpolla. Pari kutia viivasta, ja nyt ei pompi riparitkaa. YV ohi, ja kyllä tässä ekas eräs varsinkin sai hereillä olla koko ajan. Ja kyllä tässä sai hyvän fiiliksen päälle. Vaikka tässä totta kai aika nopeeta rupesi hapottaakin. Niin kuin moni teistä tietää, mä en oo ikinä junnuis pelannut SM-tasolla tai kunnolla edes Mestis-tasolla. B2 Mestis-B Suomi-sarja on niinku NS kovatasoisimmat kilpasarjan pelit, missä mä oon pelannut ennen tätä. Ja sekin on oikeasti jo ihan yö ja päivä verrattu tähän. Niin kyllä mä oon rehellinen, en mä oo tottunut siihen tempoon, mitä kolmosdivarin kärkijengit pelaa. Tuomari, tää tolppa ei pysy yhtä. Se eka matsi ei vielä niin hirveästi eronnut Stadiliigasta temmoltaan, mutta tää matsi oli ainakin veskarin näkökulmasta sellaista tulitusta, että kyllä tässä vähän ehti miettiä jo, että mihin mä oon tässä lähtenyt. Tää aivan liukuu yhtä. Otti pohjaa vastaan ja se reikä! Joo, ei sille voi mitään. Mutta eihän tää tilanne määräkään nyt normaali on, mitä tässä pelissä tuli. Hyvin kuitenkin jää kiekko kiinni. KHK oli aika monta A-B-luokan maalipaikkaa. 2 minaa jäljellä ensimmäistä erää ja peli on vieläkin 0-1. Pois!
Oi Ei vähän pyörii. Vikaminuutti eka erää. KHK pääsee ylivoimalle. Ihan vapaana maalies ohjurilla ja KHK 2-0. Mä osuin tohon räpylällä, mut ei jäänyt kiinni. Mä väitän, että mun olisi paremmin pitänyt lukea toi tilanne. Kyllä tässä kohti jo näkee, että maali eteen pelataan ja liikaa kunnioitin vetoa tuolta huonommasta kulmasta. Ja kattokaa mikä farssi tapahtuu kolmannen erän lopulla. Toimitsijat ei laita kelloa päälle, kun kiekko tippuu. Te näette sen tosta heijastuksesta pleksistä. Ei liiku mihinkään. Tässä meni 10-11 sekuntia ja sit kello laitettiin päälle. No miksi tää on tärkeetä? Ajas 19.50 mä torjun kiekon. Aika pysäytetään 19.53. Siis tän eränhän pitäisi olla ohi. Ja erän viimeinen tilanne, mitä ei pitäisi tapahtua ees. Sieltä se poppi miljoona kimmokkeen kautta. Jos puhutaan taas omasta pelistä, mä näin maskin takaa, että veto lähtee oikealle, mutta en nähnyt, että osuu aikaiseen blokkiin. Ja seuraava kerran mä näin kiekon, kun se on tulos mun selän takaa kaverille takikselle. Ihan käsittämätön erä kaikin puolin, ja tässä nyt oli monta juttua, mistä mä haluan puhua teille. Ensiksi, siis tää pelihän pitäisi sääntöjen mukaan olla ainakin 2-0, tai jopa 1-0, mutta ei keskitytä nyt siihen. Mulla on teille katsojille omasta tekemisestä pari kysymystä, johon mä oikeasti haluaisin mielipiteitä, varsinkin veskaripelistä tietäjille. Onks mä liian aggressiivinen tietyissä tilanteissa noihin ykköskiekkoihin, vai mietiks mä tätä ihan liikaa ja noin jatkotilanteet pitäisi olla pelaajien homma? Siis käytännössä ykköskiekonhan mä saan suurella prosentilla kiinni, ja se on musta mun isoin vahvuus veskarina, ja omissa kirjoissa se pitääkin olla se veskarin ykköshomma, tärkein homma. Mutta tässä erässä tuli niin monta tilannetta, missä mä keskityn niin paljon siihen ykköskiekkoon, tarkoittain sitä, että mä oon vähän ylipelannut ekan tilanteen, tai reagoin siihen ekaan ratkaisuun liikaa, ja mulla tulee toi ihan törkeä kiire sit jatkotilanteeseen. Jos mä pelaisin vähän enemmän rauhassa syvällä, kerkeisin enemmän tilanteisiin, mut sit se eka veto on vaarallisempi, kun en mä peitä samalla lailla. Mut niin, antakaa mielipide. Toinen juttu, mistä mun pitää päästä eroon, on toi perseille pudottaminen noin usein. Toi on oikeasti aika kammottavaa jopa, kuinka usein mä oon jatkotilanteessa perseeltää. Olisi monessa tilanteessa vaan parempi pitää tasapaino jollain tapaa. Mut jatketaan toiseen erään. Ekaan erään mulle laskettiin 27 torjuntaa. Mut mä sanon sen verran, että tää oli lopulta maalin peli, joten ei kannata lähteä vielä. Ja tokan erän alkuunkin tulee vetoja. Mut niin kuin sanoin, mä luotan itteeni, että noi vedot kauempaa jää, niin kuin ne pitääkin. Täytyy sanoa, että KHK:lla oli kyllä selkeä pelikirja. Vetoi tuli siis ihan joka paikasta. En tiedä, oltiinko siellä jopa skautattu, että nyt on kokematon veskari maaliset, vaan vetoja. Kilpi liima. KHK taas YV:llä, ja täytyy sanoa, että vastustaja tosi hyvin laittoi kyllä ukkoja mun eteen ja toimitteli kiekkoa. Mulla oli koko peli vaikeat löytää noit vastustajan viivakuteen, ja yleisesti tää vastustajan pelityyli yhdistettynä meidän vähäisiin jätkiin, niin sehän teki noista laukaisumääristä niin hullut, mitä ne lopulta oli. Tokasta erästä eteenpäin mun omakin peli rauhoittui aika paljon. Totta kai tilanteet on tällä hetkellä helpompi kuin ekas eräs, mut kyllä mä ekas eräs kanssa tiedostin, että mun pitää vähän ottaa rauhallisemmin, plus en mä muutenkaan samalla lailla tätä koko peliä olisi mitenkään jaksanut heilua, joten kyllähän tässä vähän saisi takas energiaa. Erän puolivälis tuli pahoja tilanteita. Pois vaan! Ja tänään tulee hiki. Ei mitään taistella. Pelin puoliväli 0-3 taulussa ja jää ajetaan tässä kohtaa. Tää kai vaihtelee vähän riippuen missä pelataan, että onko 2 jäänajoa vai 1. Mutta tällä kertaa 1. Heti jäänajon jälkeen muutama tilanne, mutta ne selvitettiin. Ja sit oli meidän vuoro iskeä. Ai, kama! Pelin puolivälin jälkeen väheni noi vastustajan ihan A-luokan maalipaikat, onneksi. Me parannettiin tuota oman maalin puolustusta, mutta kyllähän noit vetoja silti tulee tässä loppuerän pommitusta.
Ja tupilla. Oho! Tokaan erään 25 torjuntaa ja mulla on kahteen erään tässä matsissa yhteensä 52 torjuntaa. Siis ihan käsittämätön määrä. Eihän tämmösiä määriä mulla ollut ikinä. Kolmannen erä starttiin, sama jatkuu. Ai! Me ollaan jotenkin hiivitty takas tähän matsiin ja peli on 2-3. Mailla peli, että multa tässä pelissä nää. Eihän mun energiat oikeasti edes riittänyt oikein menee tonne. Ja tässä mun pelin paras torjunta. Eka kiekko alakulmasta, riparis kaveri eka ja jaksan venyy vielä takikselle. Hemmetin iso koppi ja meillä on oikeasti tässä mahdollisuudet. Te ette näe tonne toiseen päähän, mutta meilläkin on ollut maalipaikat tässä matsissa. KHK pääsee kuitenkin ylivoimalle ja... Ei voi mitään. Taas vähän tollanen, että oisko mun pitänyt enemmän katsoa tuota syöttöä alusta asti. Mä kurkkasin tässä vaiheessa toiseen aaltoon, näin vaan äijän kauempana. Oli full focus sit vetoon, mutta tässä oli takikselle keskeltä hiippinyt ukko, joka meni mut vähän ohi. Hyvin pelattu KHKlta ja viimeistelykin oli kunnossa, et ei tässä nyt joka maali voi liikaa jossitella. Vaikea tilanne ja ennen tota moni hyviä koppeja takana, mut kuitenkin musta on aina tärkeä katsoa, mitä voisi tehdä paremmin, niin niinhän tässä kehittyy. Mutta peli ei ole vielä ohi ja totta kai maalis. Taistellaan loppuun asti ja yritetään antaa jengille mahdollisuus voittaa. Kymppi jäljellä peliä ja noin. Kamerasta akku loppu, kuva pimeäks, teillä jää nyt jännittävä vikakymppi näkemättä, mut me kavennettiin vielä, mutta ei lopussa saatu tasotusta ja hävittiin 4-3. Meilläkin oli maalipaikkoja tässä matsissa saada ainakin toi 4 kaappia, vastustajan veskari otti kas pari hyvää, mut KHK niitä maalipaikkoja oli kuitenkin moninkertaisesti enemmän ja ansaittu häviö meille. Itelle tosiaan mun jääkiekkouran suurin luku, 71 torjuntaa. Mä halusin ennakkoon antaa vähän joulumieltä jollekin, joten mä päätin, että Kiekko Espoo Ilves-pelin erätauolla mä annan etukäteisjoululahjaksi Finkinon joulun sarjan liput ekalle Ilves-fanille, jonka mä näen. Ja sieltä bongasin Snoop Dogg numero 99. Anteeksi. Sä olit Ilves-fani, sä olit eka, jonka mä löysin. Onks sulla OK näkyy somessa? Kai sulla. Joo. Mulla on sulle lahja. Mulla on Finkinon 4 leffalippua. Okei. Ja mä etin eka Ilves-fania, jonka mä löydän. Sä olit siinä. Ole hyvä. Etukäteen joululahja. No niin, kiitos paljon. Noniin. Hyvä matsi. Voitte tällä hetkellä ostaa Finkinon jouluhintaiset sarjan liput. 4 kappaletta, hinta on 49 €, esimerkiksi kaverille tai perheelle joululahjaksi. Ja Espoo muuten voitti tämän pelin jatkoajan. Häkis, come on! Tässä on ollut viikko jo. Matsista, minkä te näitte, niin nopeat mietteet ja vähäkäs kommentteja, mitä tässä on tapahtunut sen jälkeen. Oli kyllä yksi mun parhaista peleistä nyt mun comebackin jälkeen viime vuonna ehdottomasti. Mun paras, no totta kai nyt paras peli 3 asti. Harmi, ettei tullut voittoa. En mä tiedä, oliko veto ihan 70, mutta kiitti toimitsijalle. Siellä oli hyvät toimitsijat matsissa, mutta olihan noita ihan hemmetisti. Ainakin 60 mä sanoisin. Ylipäätään noin, mä oon huomannut noin mä oon pelannut yhden matsin vielä ton matsin jälkeen. Mä puhun sit kohta lisää. Niin mä oon huomannut tossa kolmosdivarissa ainakin, tai toi meidän pelitapa, ja varmaan muillakin jengeillä aika yleisesti, niin tosi hyökkäävää peliä, paljon tilanteita ja veskarille aika haastavia pelejä ja sillä ihan viihdyttävää lätkää, mutta vaatii veskarit tosi paljon, että tulee paljon vastareita, tulee paljon vaarallisia tilanteita ja meidän äijät pystyy tekemään 5+ maalia pelissä. Mutta kyllä vastustajakin saa sit paikkoja, että niitäkin pitää olla valmiin sit ottaa ja torjua, jos haluaa voittaa. Et pitää ottaa niitä isoja koppeja. Joo, tässä on tosiaan, mä oon yhden pelin pelannut ton jälkeen. En mä nyt spoilaile, mitä on tapahtunut. Mä seuraavaan vlogiin laitan vähän siitä matsista sitten, mutta mä sanon nyt näin yleisesti, että jos te olette seuraa niin kuin livenä, että miten noin mun kolmosdivaripelit menee, niin tuolta Jääkiekkoliiton sivuilta, finhockey, onko se .fi.com. Sinne menee tulospalveluun kolmosdivari, lohko 1, niin sieltä löydätte meidän matsit. Näette miten on mennyt ja sitten samaa aikaa Leijona TV-tilauksella te näette sitä vaikka livenä tai tallenteena.
sitten kaikki matsit. Mutta jos hei, katsotte jälkikäteen noita matseja tai tuloksia, tai sillä, että ei ole tullut video vielä, niin älkää please spoilaako siellä kommenteissa, koska jotkut haluaa katsoa ne livenä täältä. Tai totta kai ei halua niinku tietää, mitä peleissä on käynyt. Että. Mä kans päivittelen Instagramia aina kun on pelejä sitten. Niin siellä ei kannata katsoa mun storeja, jos ette halua tietää, mitä peleissä on käynyt. Mut joo, semmoista. Yksi iso juttu, mitä nyt tapahtui ton pelin jälkeen, niin on se, että mä vähän hiffasin, että mun pitää rauhoittua niin mun kunnon kanssa ja tämän lätkän kanssa nyt vähän ylipäätään. Eli mä oon vähän niin mennyt erittäin huonolla mopolla moottoritielle niin sanotusti. Mulla on siis kunto oikeasti aika huono. Ja sitten yhtäkkiä kun mä oon käynyt 4-5 kertaa viikossa jäällä, niin varsinkin tämän 70 torjunnan pelin jälkeen, niin se rupesi tuntua niin kuin aika isosti, että nyt on ollut liikaa jäällä. Mulla on ollut siis tämän viikon oikeasti aika heikko olo. Tuntuu, että ei ole jaksaminen ollut ihan nolla. Mulla on ollut lihakset kipeänä. Niin, mä oon siis pelannut kahdessa lätkäjengissä plus mä oon käynyt muuallakin jäillä, niin nyt mä en käy kyllä missään muualla enää. Mä otan fokuksen nyt vaan siihen, että mä käyn Salmia ja NHC jäillä ja siitä tulee se maks 4 tapahtumaa viikossa ja se on hyvä. Ja sit pitää saman tien jätää kaikille urheilijoille tai kaikille, jotka liikkuu enemmän, niin tämmönen yleinen vinkki, joka nyt pitäisi tietää, mutta muistakaa syödä. Siis silleen, että mä oon niinku laihtunut 4 kiloa tässä 2 viikossa. Kun mä oon syönyt samalla lailla kuin silloin kun mä urheilin niinku kerran viikossa, 2 kertaa viikossa. Keho vaatii enemmän, pitää syödä enemmän ja mä luulen, että mulla oli vähän kaikki energiatasot aivan nollissa niinku tossa alkuviikosta ja sen kyllä sit huomasi ihan kaikesta. Joo, tämmöstä tänään. Hei, toivottavasti ootte tykännyt videosta. Kiitos paljon. Tuutte näkemään tulevaisuudessa paljon näitä vlogeja, paljon mun tarinaa nyt uudistuneena. Miksi mä nyt kutsuisin itteeni? Atro Leppänen, baby. NRin mennä vielä. Let's go. Mutta joo, ei mitään hei. Kiitos kun katsoitte. Kertokaa kommenteissa mitä olette mieltä. Tilatkaa myös kanava 25 000 tilaajaa on niin lähellä. Come on. Kiitti ja moro.